Siinä meidän mennä kiekko Niemisen taakse ihan itsekseen, sitten Granlund kaatuu ja mitä sitten? Siitä tulee rangaistus tuosta. Jaahas, yleisö on nyt kyllä pikkuisen kiihkeänä, nimittäin siitä Tapparalle tulee rangaistus tuosta Granlundin kaadosta. Katsotaan, Kankaanperä siinä siirtää. Siis, Granlund nyt kyllä kaatuu sitten ihan itsekseen, ja jos tuosta tuo rangaistus tulee, niin sen rangaistuksen syy pitäisi olla puhallus. Viime kaudella sitten kultaa kaulaan ja siinä on Tapparan paikkaa. Tenut laukaus ja kiekko maalissa. Kiekko on maalissa ja onko se sitten Ahtola, joka sen tunkee maalin ja torikokous on valmis IFK:n maalialueella. Edelleenkin käydään keskustelua siitä, että tapahtuuko siinä jotain outoa. Mielestäni Jerry Ahtola se oli, joka tuon maalin sitten lopulta tekee. Jos näin oli, niin se olisi Ahtolan 3. maali. Tappara-paidassa. Ja vieläkin Ville Peltonen ja Toni Söderholm. Tässä katsotaan uudelleen tätä tilannetta, missä se kiekko on. Sieltä se jalkojen välistä tungetaan väkisin tästä näin. Kyllä, ei siinä kyllä tapahdu muuta. Siinä IFK-pelaaja tunkee Peltolan maalivahdin viereen pitkälleen, eikä siinä nyt mielestäni mitään virhettä tapahdu. Peli on siitä sitten Söderholm ottaa vielä 2. itselleen tuosta tilanteesta. Ja maalia ei hyväksytä, se on kyllä sitten mielenkiintoinen ratkaisu. Katsotaan tämä Härdeli uudelleen.